Terve taas YouTube täällä kuvaillaan ja koodien testailua ja tällaisia hauskoja koodeja. Näytän teille millaisia koodeja tähän Grand Theft Auto IBC:n saa. Eli yksi tällainen mun koodeista on Comet, tällainen ralliauto. Aika hieno minun mielestäni. Ja sitten siellä on nopea, driftailee vähäsen ja muuta. Sitten mulla on sellainen toinen ralliauto kuin Turismo. Se on kyllä aika hieno. Pikkasen hienompi kuin tämä näin. Se on tossa tollanen ralliauto. Pikkasen hienompi. Joo, tässä on myös sellainen yksi SWAT-auto, joka pystyy kaatamaan mitä tahansa autoja katolleen. Esimerkiksi ambulanssi tai ihan mikä tahansa. Mutta sitä ei saa koodina. Sitä ei saa tähän kännykälle. Sitä koodia ei oo. Valitan. Valitettavasti. Eli tää on sitten tällainen. Sitten on kaksi mopoa. Tällainen NRG-koodi. Jos näette, sitten on sellainen Sunsets, crossipyörä. Sitten on VIP Buffalo. Se on sellainen perinteinen poliisiauto. Näytetään nämä vilkutäkkiä tästä. Kuten näette, vilkkuja. Takanakin on vilkkuja. Noin. Sitten tässä on myös tällainen poliisihelikopterikoodi. Ja no, kiva. Siitä sitten ampuu neljästä sitten ampuu sitä. Eli tosiaan sillä on 2 minigunia kummaskin kyljessä, mutta se on aika huonot aseet silti. Sitten on tällainen kuin Wanted Down, eli vaikka sulla on poliisit perässä, painat vain sitä koodia, niin poliisit on poissa. Sitten on tällainen sääkoodi, painat vaan sääkoodi ja se vaihtuu. Sitten on tällainen Jetmaxi, tällainen hieno jolla voi liiskata ihmisiä. Joo, sellainen hauska väline ja poliisit ei huomaa mitään, kun tietää, että mä oon vaan kadulla kävelevä ukkeli. Voi liiskata hyvin tyyppejä. Ja sitten, oliko vielä jotain? Konkosneti. Tää on mun mielestä ihan surkea auto. Mutta sitten oli vielä tällainen 2 asekoodia ja sitten helakoodi. Eli jos sulla on tällainen GTA Health and Weapons, se tarkoittaa sitä, että sä saat elämät täyteen ja on noin siniset kilvet. Ja jos sä oot auton kyydissä ja se on ihan risa ja sä ajat sillä ja sä painat sitä nappia, se autokin tulee ihka uudeksi. Ja tässä, kato poliisi. Kato poliisi poliisi jyrää kaikkea. Auto korjaantuu kanssa, mutta se ei anna aseita mukana. Kato poliisi jyrää kaikki. Ja tää meinaa sitä, että painaa tätä, sitten näette näitä aseita. Aseita tulee kivasti. Anteeksi tuo äskeinen karosana, se ei keskity kuvaamiseen. No kuitenkin, älkää välittäkö siitä. Eli tää mennään sitä, että aseita. Sitten on sellainen asekoodi kuin gunboard. Kato poliisi tuolla pelleilee. Joo, painaa sitä power-nappia. Täällä on 2 samaa asetta, sniper ja sinko. Sitten on tällaisia tulipulloja tilalla. Granaattien ja sitten tässä on tällainen erilainen konari ja konepistooli. Tällainen minihaulikko, joka on voimakkaampi kuin tavallinen. Sitten tällainen erilainen pistooli ja puukko mailan tilalla. Oliko vielä pari koodia? Ei tainnut olla ja se oli siis tässä. Se on moro.